Huomenta ja terveisiä aurinkoisesta Petruskoista. Joku tuossa kommentoi tuohon edelliseen videoon, kun Petruskoin keskustasta laitun videota. Nämä minun videot ovat hyvin neutraaleja, niin kuin en ole asettunut Venäjän enkä Ukrainan puolelle, enkä asetu vieläkään. Mutta joku siinä kommentoi, että täytyy ottaa huomioon Venäjän Ukrainassa tekemät sotarikokset. No totta kai täytyy ottaa huomioon, jos siellä jotakin semmoista tapahtuu ja on tapahtunut. Mutta minäkin olen niistä lukenut ja tietenkin ne on pahoja asioita, tapahtunpa ne kummalla puolella tahansa. Mutta minä törmäsin tuossa itse asiassa, mulle lähetettiin 6-7 videota, jota Ukrainan omat sotilaat kuvasi. Niin järkyttäviä videoita, että mulla menisi oksennus tulla. Ja sitten niistä ei voi edes kertoa, ettei vain lasten korviin kuulu nämä asiat. Eikä ne ole soveliaita kuulla aikuisillekaan. Ne oli niin järkyttäviä, niin hirveitä ne asiat, mitä minä näin niillä videoilla, mitä Ukrainan sotilaat teki venäläisille sotilaille. Se oli jotakin niin iljettävää, inhottavaa, järkyttävää, että minä meinasin oksentaa ja seuraavan päivän minä sairastin koko päivän. Oli niin hirviä pahoinvointi, pääkipu ja kaikki. Ja se lähti liikkeelle siitä, kun minä näin ne videot. Ja se oli niin suurta pahuutta, iljettävyyttä, inhottavuutta, aivan niin kuin riivaajien työtä, että minä ajattelin, että tässä maailmassa on nyt jo tapahtunut jotakin semmoista, että niin kuin Raamattu sanoo, että pahuuden henkien vallat pääsee irti lopun aikana sillä tavalla, että ne alkaa riivaamaan ihmisiä niin, että he tappavat toisiansa. Ja Jeesus sanoi, että maa tulee täyteen väkivaltaa. Se tulee täyteen sitä, joka paikka. Et löydä semmoista paikkaa, jossa ei olisi väkivaltaa, eikä iljettävyyksiä, eikä hirvittävyyksiä. Venäjä voi tehdä sotarikoksia ja taku varmasti on tehnyt ja Ukraina tekee myös, että ei harmo tehdä niin kuin siitä Ukrainasta jotakin puhdasta pulmusta, että kuinka hyvin se Ukraina toimii ja kuinka hyvin se käyttäytyy. Sotaveteranit on sanonut, että kun ensimmäisen ihmisen vie hengiltä, niin sen jälkeen oma tunto lakkaa toimimasta oikein. Että ihminen voi sen jälkeen tehdä vaikka mitä hirveyksiä. Ja siellä sotarintamalla, kun he näkevät kaikkia kauheuksia, niin ihmisen omatunto turtuu niin pahasti, että he ei enää ymmärrä mitä he tekevät. He on niin pahassa tilassa. Ja tämä on kauheaa hirviä hirvittävyyttä, mitä on tällä hetkellä ja mitä on tulossa. Israelissa on vakavat tilanteet ja Gazassa ja joka puolella maailmaa. Ja mä en niin kuin Israeliakaan niin kuin tässä hetkessä niin kuin tee jotakin pyhimysrengasta Israelin ympärille. Sekin on langennut kansa tällä hetkellä, pakana kansa Raamatun mukaan, niin Paavali sanoi, että nuo jumalattomat pakanat. Eli ilman Jeesusta, ilman todellista Jumalan yhteyttä, niin ei se Israel ole sen parempi kuin kukaan muukaan. Vaikka se on se juuri ja se on se runko, joka kannattaa niitä ihmisiä, pakanauskovaisia, jotka on maailmassa. Se on se Israel on runko, me olemme oksat. Ja Israelkin joutuu siihen tilanteeseen, että se joutuu nöyrtymään Jumalan edessä kerran ja Jeesuksen edessä, niin kuin Raamatussa sanotaan Sakarin kirjan lopussa. Kaikki nämä eskaloituu ja nämä tulevat pahenemaan. Älkää ihmiset odottako, että tämä paranee tästä. Hyvät ajat voi olla jo takana päin. Voi vain odottaa, että pahenee. Me uskovaiset, me odotamme tämän kaiken keskellä, kun Jeesus sanoo, että kansa nousee kansaa ja valtakuntaa vastaan. Me uskovaiset odotamme jotakin paljon parempaa. Me odotamme Jeesuksen takaisin paluuta, kun hän tulee kunnian kuninkaana hakemaan
omansa taivaan kirkkauteen. Kaikki silmät saavat hänet nähdä, nekin, jotka ovat hänet lävistäneet. Kaikki silmät tulevat näkemään. Jeesus tulee takaisin niin kuin salaman leimaus näkyy idästä Hamaan länteen, niin on ihmisen pojan tulemus oleva. Jeesus saapuu takaisin, vie omansa taivaan kirkkauteen. Ja Jeesus sanoo, että kaikki tapahtuu tämmöisen ajan keskellä, mitä me nyt eletään. Ja minä luulen ja uskon, että tämä tulee vain pahenemaan täällä maan päällä. Mutta me odotamme, niin kuin Raamattu sanoo, että me odotamme uusia taivaita ja uusia maata, jossa vanhurskaus asuu. Siellä ei ole itkua, ei parkua, ei kipua ole enää oleva, ei sotia, ei nälänhätää, ei kuolemaa. Kaikki entinen on mennyt, uusi on tilalle tullut. Sitä hetkeä, sitä päivää minä odotan uskovaisena. Ja monet minun ystävät ja tutut uskovaiset odottaa myös sitä päivää. Mutta sitä ennen minä saarnaan evankeliumia. Kaiken tämän synkkyyden ja pimeyden keskellä minä saarnaan evankeliumia Jeesuksesta, ilosanomaa. Vielä tänä päivänä voi saada syntinsä anteeksi. Vielä tänä päivänä voi kääntyä ja tehdä parannuksen kaiken tämän keskellä. Saada syntinsä anteeksi Jeesuksen nimessä ja maahanvuotaneessa sovintoveressä. Jos vain nöyrtyy kaikki valtia Jumalan kasvojen edessä ja tunnustaa, että Jeesus Kristus on Herra. Että tunnustaa, että hän on Jumalan poika ja itse Jumala. Jumala oli Kristuksessa. Hänessä on ihmiskunnan toivo, missään muualla ei ole toivoa kuin Jeesuksessa Kristuksessa. Tämän pahenevan maailman ajan keskellä, niin meillä on toivo, jotka olemme Jeesuksessa Kristuksessa. Ja sinäkin, joka kuuntelet, niin aseta sinäkin toivosi Jeesukseen Kristukseen, hänen kuolemaansa, kärsimiseensä. Ei me olla täällä sattumalta, eikä me olla apinasta kehitytty, eikä alkulimasta. Me on kehitytty, kun Jumala on meidät tehnyt ja luonut. Siinä on tapahtunut se, ja Jumala on tehnyt kaikki kasvit, kaikki puut, kaikki avaruuden, kaikki planeetat ja tähdet, kaiken kauniin meidän katseltavaksi. Ja minä niin kuin mietin, että kun joku puhuu alkuräjähdyksestä ja kaikesta tämmöisestä, niin mietin, kun aukasin banaanin, niin mä ajattelin, että no on se merkillinen juttu, että tässäkin on kuoret tässä banaanissa, jotka voi aukasta ja sieltä sisältä löytyy se ihana banaani. Tai appelsiini, siihenkin on kuoret kummasti tullut. Tai mitä tahansa, niin kasveja ja kukkia ja kaikkia mahtavaa ja ihanaa on tässä maailmassa. Ja Raamattu sanoikin, että vain hullu sanoo sydämessään, ei ole Jumala. Häpeällinen ja turmiollinen on heidän tiensä. Että täytyy olla kyllä hirveän uskovainen, jos uskoo, että tämä on sattumalta kaikki tullut. Jumala on meidät luonut ja Jeesus on meidät sovittanut Golgatan keskemmällä ristillä uskomalla häneen ja uskomalla, että Jumala on kaiken tämän kauniisti aikanansa tehnyt. Uskomalla siihen, uskomalla evankeliumin pelastuu, saa syntinsä anteeksi ja voi odottaa jotakin parempaa. Niin kuin tuolla taustalla kajastaa sininen taivas, niin jossakin on maa, jossakin on ihana maa. Siellä on elävän veden virrat virtailee. Siellä on elämän puu, joka kantaa 12 hedelmät vuodessa. Ne ovat kansojen tervehtymiseksi. Ja siellä on kristallikirkkaat virrat. Siellä on ihana maa, ihana tulevaisuus sillä, joka uskoo Jeesukseen Kristukseen. Laitetaan toivomme, ei tähän aikaan eikä tähän maailmaan. Laitetaan toivomme elävään Jumalaan ja Jeesukseen Kristukseen. Pyydetään syntimme anteeksi, puhdistaudutaan Jeesuksen veressä ja nimessä. Aamen.